Jaha, se olisi kuulkaas kaksipuolikas EXC-testissä. Eli kaksipuolikas ruisku kaksi tahtia. Äsken testattiin 150. Nyt täytyy testata, että onko tää kuinka paljon hurjempi. Et tehohan tästä löytyy aika paljon enemmän. Kaksipuolikas totta kai vääntöä eri lailla. Toi, että vuodataan, tuntuu ihan samalta kyllä. Raskasta touhuu tää on, uskokaa tai älkää. Ihan peruskuntoiselle nuorelle miehelle, niin jos ei juuri aja, niin... Se on hienoa katsoa, kun täällä oikeat harrastajat vetää, niin kuin, vetää täysiä ohitte. Eli kyllä mä katson sen verran, että takana tulevat pääsee ohitte. Se on tässä hyvä, että voi ajaa täysin omien rajojen mukaan. Ei tarvii lähteä tarkoituksella kiihyttämään, että ei jäisi jalkoihin tai mitään. Niin kuin huomaatte, on aika moista hakemista vielä tää ajaminen. Tässäkin jos on vaihtaa isompaan vaihteen, mutta no. Tämä on mun mielestä oikein mukava tällainen rata tehty, kun tässä on tätä mäkeä ja välillä on ihan ohutta kapeet polkuu ja sitten on niinku on väli vähän kivikkoa ja tuommoista. Kyllä tää niinku jotenkin tuntuu, että TPI antaa tosi paljon anteeksi niinku aloittelevankin kuskin virheitä. Tosiaan näitä koeajopäiviä on vähän ympäri Suomea, että ensin taisi olla Aurimattilassa, nyt on täällä Kurussa Tampereen lähistöllä, Vantaalan pari ja sitten on tuo pohjoisemmassa päin. Mutta hyvä tilaisuus kyllä testata eri uutuuksia. Käy vähän tasaisemmin kuin oma kaksipuolikas vuodelta 92. Kuulin juttua tuossa varikolla, että näissä on jopa sensori, mikä mittaa, että kuinka korkealla näillä ajetaan. Eli kun mitä ylemmäs mennään, sitä ohuempaa ilmaa on, niin pystytään säätämään se paremmin. Tää on aika yllättävää kyllä tää kaksipuolikas, että toki videolta näyttää ihan eri, mutta tää on sellainen, että ei paukku lopu kesken, mutta tarvittaessa pystyy ajaa vähän rauhallisemmin. Huhhuh. Ihan hauska peli.